salasena generaattorilla. Niitä on ollut paljon liikenteessä, 10 miljoonaa. Varmaan teilläkin osa organisaatioista tukilaitteita käytetään verkkotunnistaamisen parantamiseen. Hyvä vai? Joo, mutta tässä on sitten paljastetaan noin tietovuoron tuossa pari vuotta sitten kävi tähän tavalla. Miksi me tiedetään tästä niin paljon, koska me itse asiassa meidän alan tutkimusta selvitetään, että tapahtuu alusta asti. Tietojen kalastelu, eli kohdistetaan yritykseen sitä vanhaa kun tiedustelutoimintaa, joka voi kestää viikkoja, päiviä, viikkoja ja vuosia. Haetaan henkilöä tai henkilöryhmää, jonka kautta yritetään sitten päästä yrityksen sisälle sähköisen menetelmään. Hyvin klassinen tapa. Sinne käydään ovesta sisällä, vaan sinne käydään digitaalisen maailman kautta. No, tässä tapauksessa yrityksen työntekijä, joka on ollut henkilöstöosastolla töissä, on saanut sähköpostiviestin, jossa on sitten tämmöinen rekrytointisuunnitelma Excel-taulukko liitteenä. Se on jostain kumman syystä joutunut kuitenkin roskapostikansioon, mutta koska se oli uskottavan näköinen viesti, niin tämä työntekijä on vapauttanut sen roskapostista ja avannut sen liitetiedoston. Niin yksinkertaista se on. Outoa tässä tapauksessa on se, että se liitetiedosto ei toimi. Eli sieltä ei tule oikeastaan mitään järkevää sisältöä, mutta vahinko oli tapaa. No tässä vaiheessa mitä siellä tapahtuu? Siinä liitetiedostossa on tupotettu Albert Lassway'en liittyvään paikkaamattoman haavoittuvuuteen liittyvä haittavanakoodi, joka tarttuu sen koneeseen, rupeaa latailemaan lisää haittavanakoodia. Tyypillisesti normaalisti HTTP-yhtiössä, mikä sanoo protokollan kautta, sellainen liikenne käyttää. Mitkään koodit ei voi estää tämmöistä laahastoimintaa. No tämän jälkeen siihen koneeseen, tämä on ilmeisesti myös useampia koneisiin asettu tämmöinen etähallintatyökalu pois main. Eli onko se myrkkynuorattima, mikä se mahtaa suudessa olla. Eli työkalu, joka avulla hyökkäjä saa täydellisesti haltuun sen kohdekoneen ja pystyy käyttämään siellä olevia resursseja, esimerkiksi verkkoon, niillä oikeuksia, mitkä sillä käytetään yhdessä organisaatiossa on. No hyökkäjä kerää kaiken mielenkiintoisen ulos, ja mitä hän kerää ulos, niin hän kerää myös nimenomaan tähän RSA todellisuuslaitteeseen liittyvää tärkeää teknologiatietoa, miten se toimii, millä tavalla että koodia generoidaan, viedään tiedot, saadaan näkeviin tulokaakin järjestelmäympäristöstä ja rumaa siinä. No sitten tämä hyökkäjä ei ole kiinnostunut enää RSAsta nyt tässä enempää, vaan se on kiinnostunut organisaatiosta, jotka käyttää sitä RSAa todellisuudessa. Siellä on hyvin paljon siellä monia merkittäviä amerikkalaisia puolustusteollisuuden yrityksiä, Grumman, Norton ja kaikki muita vastaavia. Mennäänpä sitten sinne sisään hakemaan sitä vielä mielenkiintoista tietoa, koska todellisuusmekanismi on hyökkääjän hahmossa, se pystyy käyttämään ja sitä kautta muutautumaan viemään rastamaan tietoa ja myymään sitä eteenpäin, mitä sitten ei tapahdu. Eli tämä on tämmöinen aika sofistikoitu temppu, tosi se itse se varsinainen tekniikka ei ole sofistikoitu näyttänyt, mutta näin se toimii. Eli ne ohjelmointivirheet ja paikkaamattomat sellaiset, mitä ei ohjelmistossa ole jalkaa mahdollisimman hyökkäin. Ja tuossa on meidän ensimmäisen vuosivuodeltaan raportista piirrakuvaa. Se nyt näkyy vähän sen kummallisen näköistä tuossa, mutta siinä nyt nähdään, että on kertaisella korostetut asiat 10 yleisimmästä hyökkäysvektorista, kun näin sivistyssanoja käytetään, koostuu korjaamattomista haavoittuvuuksista. Silloin vuodelta 2011 olevien paikkaamattomien järjestelmien mukaan. Hyvin on ylläpitohoitanut kohdassa. Kyllä. Ei tämä loppukäyttäjän vastuu. Tämä on ylläpitohoitanut se painottaa, että tämä vastuu on asiat ja käy. Eli 70 tapauksesta, mitä meillä on linjaa. Tässä on siis mainita pitkin maailmaa. Ne löydökset viittaa paikkaamattomiin ohjelmistoihin. Eli suuri riski aivan absoluuttisesti tällä hetkellä teknisessä mielessä on paikkaamattomat ympäristöt, jossa on vanhoja happaneita ohjelmistoversioita, siitä unohtuneita ohjelmistoversioita ja kaikkea vastaavaa.
Katsokaa joskus mulle ihan kotikohdista näitä läppäistä, niin miten paljon teillä on siellä asetettu softaa. Katsokaa sitten yhittävää kerran käytettä. Sieltä saattaa löytyä yllättävän paljon sellaista vanhaa, joka olisi syytä silloin poistaa päivittää se viimeisimpää puolisopeessa. Otetaan toimistojen NS-aapu, se on kauan kiinnostavaa toi ryhmä. Mutta siellä on aikaisemmin tuli jo kysymys liittyen nyt siis Hanselin kilpailuttaviin palomuuritoimittajiin. Että onko niitä nämä skandaalin piirissä, mitä tiedät ylipäätään tässä meidän valtionhallinnon järjestelmistä ja niiden suhteesta tähän. Ja sitten toisaalta tämä toinen kysymys, että missä todellista turvaa verkon rajoilla. Joo, tietysti tämä palomuurin toimittajien liittyvät kysymykset on siinä missä onnellisessa asemassa, että ei tarvitse ottaa niin kantaa. Mutta tiedät varmasti aika paljon siitä. Mä olen yrittänyt pitää tietotaitoa mahdollisimman matalana. Tässä on juuri lopuun. Joku mä pääsen irti siitä kysymystä. Vakavasti ottaen, toki tietysti me saan puhuttu vuosien mittaan näistä eri toimittajista. Maailmassa on merkittäviä palomuuritoimittajia, eli kovin montaa rajapulua. Jos nyt lasketaan, että se on 510 toimittajia, jotka varhaasti tekee hommia, niin suurin osa niistä amerikkalaista tuotantoa. Meillä on Suomessa ollut asiaan liittyvä tuotekehitystä ja tutkimusta. Se on softipuolella, mitä kaikki tietysti toisaalta amerikkalainen yritys. Heille täytyy kysyä sitä. Mutta Linnan Jarmo on siihen erittäin vastaus. Täällä on kysymys, että voiko esimerkiksi adblockeriin luottaa, joka siis estää näitä No joo, mä ainakin itse aika paljon käytössä itse. Siis ainakin se tekee siitä, että sitä verkkoon käyttämisestä tulee huomattavasti mietittävää. Sitä tavaraa ei ole sillä koko ajan siitä edestakaisin. Joo, Kalavaisen Petri Hansen. Olisin kysynyt sun kommenttia, kun kaikki käyttää Windowsa näyttöympäristöä. Tuossa jo Windows 7 hieman taloutteiden turvallinen tai toimiva se on, niin miten sä näet Apple-ympäristön tietoturva-ongelmia? No kyllä se toistaiseksi on ihan hyvässä mallissa ollut ja tilanne on kestäväksi vasta muuttumaan tuossa reilu vuosi sitten. Joo. Toki määrä kasvaa suoraan ja silloin syntyy saman se ilmiö, että sitä vastaan myös se kiinnostus verkkoikosta tuolta lisääntyy. Ja tänä päivänä näkee jotain päivittää. Periaatteessa samalla tavalla kuin mitä tehdään Windows-maailmassa. Päivittänyt on selkeä tullut käytössä arkipäivää, koska siellä käytettyjä teknologioita vaikkapa sitä surullisen kuuluisaa Javaa käytetään näissä joka paikassa. Se pitää ihan tasolla. Nämä samat säännöt koskee maailmaa. Mä haluaisin kysyä, että miten nämä avoimen lähdepainon hetkessä tietoisuuksia? Linuxit avoimen? Jossakin vaiheessa mekin tulee juurikin näin. Tai sitten näiden organisaatioiden yhdessä on seuraavia sekunnia julkaisen raportteja päivittäin. Joka päivä tulee suurin piirtein 30-50 erilaista haavoittumistiedotta eri alustoissa ja siellä eri alustoissa niissä sovelluksissa, mitä sä käytetään, niin Linux on vain ykkönen näiden haavoittumisen suhteen. Mutta se, että ketkä on sitten kiinnostuneita, ketkä on lähtenyt tekemään jotain tämmöistä hyökkäystapoja kanssa ja Linuxia vastaan, niin se on jo toteutunut. Aina missä se oikeasti on laajassa mittakaavassa näkynyt, niin on tietysti makropohjaisessa älypuhelimessa, jossa tietysti on Linux DNA.